No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa tässä mä ajattelin esitellä teille mun uusimman akryylimaalauksen tässä tää nyt oli tämmönen, mä oon ihan semityytyväinen tähän, mutta mä en oo ihan niin tyytyväinen kuin tuohon edelliseen, mikä oli semmonen punainen väritykseltään. Mä en ole ihan niin tyytyväinen tähän kuin siihen, mutta kuitenkin ihan semityytyväinen. Tässä kun maalasin, niin kuuntelin nyt sellaista yhtyettä kuin Starkill ja sitten sen levyn nimi oli Gravity. Se, se levy oli ihan hyvä, mutta mä en digannut siitä ihan niin paljon, niin ehkä se nyt näkyy sit tässäkin, mutta kuitenkin semityytyväinen on tähän työhön kanssa. Että aina mennään jollain tapaa eteenpäin tässä hommassa. Tämä on maalattu tällaiselle kankaalle. Tämä on tämä normaali paksuinen pohja. Tollainen laadukas kangas. Siis tämmöisillä maaleilla Winsor Newton Galerioilla ja sitten Rotalensin näillä Amsterdameilla. Noita mä yleensä käytän. Ja sitten mä testasin tällaisia uusia, kun on tää Dahlen Rovnen System 3. Ja mä testasin noita. Mä en ole kyllä ihan niin tyytyväinen noil maalaamiseen tuo kankaalle. Että nää on parhaat kankaalla maalaamiseen. Että jos taide kiinnostaa ja sitten maalaatte kankaalle, niin nää on parhaat siihen. Mulla ei ole vielä mitään semmoista systeemiä näiden myymiseen, mut mä oon näin ajatellut, että nää on semmosia totuus, että semmoinen fanituotteita sitten tulevaisuudessa tulee olemaan nämä mun maalaukset, että jos haluat omistaa pienen osuuden totuusetsivää ja sitten sanoa sun ystäville, kun ne kysyy, että kenen toi on, niin sä voit sanoa sitten, että toi on totuusetsivän maalaus, että katso totuusetsivän videoita, vitun loseri. Sitten hommas kulaa ihan vitun hyvin, että kyllä mä sitten, jos joku näitä haluaa, niin kyllä mä sitten jotain keksitään, että me sitten saadaan se sille, jonka sen haluaa. Mutta sellaista. Tämmöinen teos. Mulla on tämmöinen rutiini nyt tällä hetkellä, että mä aina yhtenä päivänä viikossa duunaan tämmöisen helvetin ison kankaan sitten. Tai ei näin, että helvetin iso ei ole sinänsä, jos miettii ihan paljon isompikin kankaat saatavilla, mutta tää on nyt se koko, missä mä tällä hetkellä teen. Niin teen aina yhden päivän viikossa tämmösen ison työn ja sitten niinku sen viikon muuten kulutan siihen prep-workiin, teen kaikenlaisia sketsejä ja sitten muutamilla mä sitten yritän hioa sitä juttua vähän eteenpäin. Mutta yleensä että jos mä saan upattua nämä mun prosessivideot, mulla on tästäkin prosessista, miten tää syntyi, niin semmonen video, missä mä maalaan tän ja kuuntelen sitä musaa siinä, niin jos mä pistän ne tänne, niin siitä niin näkee sen, että se mitä mä teen, niin on aika semmoinen spontaani. Mulla ei ole niin hirveästi mitään suunnitelmia, että mä vaan katson mihin se menee. Ja tähän suuntaan se meni tällä kertaa. Mutta okei, kiitos, että katsoitte.